Nyt lähti rullaamaan. No niin, pysyhän siinä näin, niin tuotellaan vähän siitä lähti toinen. Ja ota viinaa kahdella. Erittäin hyvä. Se pitäis maistaa papa. Ja pahentaa. Noin, nyt lähti pahentaa. Täällä on reaktio. Ei niin kauan. Heti kun kamera kääntää. Se näkee silmissä. Mitä helvettiä tuo oli? Mitä helvettiä tuo oli? Hyi saatana. Hyi saatana oikein. Suomi viinaa ja hieman hapaneeru. Ja sitten skarpataan, että... On vapaa rople. Tiedätkö tuli vielä? Siinä on vielä yksi. No niin. Ja näyttää. Tässä sitä. Mitä sinä olet kuullut? Suomi viinaa ja siliä. Mitä siliä? Se on jotakin, mitähän se oli joku hapaneerulaike, että väkisin. Tuli. Ei lähde lekkään sinne. Haisee. Minä ei muista, mutta... Otapa rouva. Kiitos! Meillä on kaikki on juomaa, mutta minä. Kaikki lisäpistes meihin. Emme juo. Kaikki lisäpistes meihin. Mä oon sitten kaikki. Onko tässä vähän? Kyllä, muutama ei. Ei, tää on varannut. Joka semmoinen hyvät pidot. Mitä? Nyt se tava viinaa ihan kylmän rauhallisesti. Kuului. Vähän polttelee niin. Ja jakoo saman tien. Hän menee niinku suoraan heilahtaa. Fyysikot kiittää. Fyysiset reaktiot tuli. Okei. Ei oo huikka. Ja mulla on loput peleissä. No, katsotaan nyt. Ruppeeko ihan puheen ja soveltaa samalla? Joo. Mikä puhelin sulla on? Muuten se herra. Ei ole Hero-legendi. Ai jaa, no se on joku uusi versio. Katsotaan kohta lähtee. Ruppeeko muuten poltti? Tuommoisella määrällä voidaan katsoa, että vedät tuosta vähän viinaa vielä päälle, pahentaa koko ajan tätä poltetta ja reaktiota. Rupeaa tuntemaan viemään kuulista. Siellä. Polttaa. Hei. Varoitukset on annettu. Miksi mä liikaa? Nyt YouTube menee suoraan täältä. Video on YouTubessa ennen kuin polten loppuun. Joo. Hei, tuolla ei mene. Mitä se on? Kuulikiiltoa. Tää tuntuu kylmäkeeli. Aika hientoa. Hiljaa. 2,5 kolmille oli siinä. Elikkä Tapaskossa on 15 000. 15 000. Tuossa oli 2,5 skolville. Nakamoritsissa taitaa olla siellä jossain on miljoonan huikolla. Ja mulla on, mikä se on joku jolo-ologi, niin siinä on vähän riippuen jutusta, niin sieltä löytyy ihan niin kuin maailman tuli sinne. Ei, Red Savina, mitä mä oon ite kasvattanut, niin se on 3,5 000, eli tosta vielä 100 000 päälle. Ja... Et sitten siitä on seuraava, että menee Nakamoritsi ja sitten oli jotain jologia oli siellä. No. Siellä. Vittu mitä on, nyt on niin ihmiset menossa siellä yksi äijä
oksennusta lähtee tulemaan. Jos katsot mitkä huikat se vesi, niin se on Mutta täytyy sanoa, että mä otin 2 minuuttia aikaisemmin itse tosta huikan saman verran se, mitä kaveri otti, niin ei se nyt niin pahaa ollut. Kun on tottunut sitä chiliä vetää, mutta jos ei oo tottunut, niin... Mutta tuolla on tyyppi, joka otti semmosen se on ehkä... Ai sinnekö se menee? Melkein puoli desiä ja sieltä lähtee laatta lentää jo äijällä, että... Ei mullakaan mitään. Enkä se on sinulla. Se loppu, mitä pitää laittaa. Niin ne annoin jo heille sen, että